Liitosrajapintojen tärinän kesto on ongelma, jonka kanssa raidepuolen asiakkaamme joutuvat painimaan jatkuvasti. Tähän ongelmaan lähdemme yhdessä Vakon kanssa kehittämään nimenomaan liikkuvalle puolelle räätälöityä kiinteää M12-liitintä. Vakon tarjoamat tuotteet täyttivät raidepuolen viimeisimmät standardit paloturvallisuudesta sekä toimintavarmuudesta ääriolosuhteissa. Tuotteen modulaarisuus auttoi ohjainten skaalaamista Lumikon tuotekehitysprojekteihin eri toimialoilla. Lumikon toimintaa ohjaavia periaatteita ovat laatu, kehittyminen, luotettavuus sekä vastuullisuus. Jotta voimme vastata asiakkaidemme vaatimuksiin ja kehittää tuotteitamme jatkuvasti paremmiksi, meidän tulee valikoida yhteistyöhön myös parhaat kumppanit. Vakon kanssa yhteistyötä leimaa joustavuus, vastuullisuus sekä halu kuunnella asiakasta. Kaikissa kehitysprojekteissa tulee myös virheitä. Vakolla on ollut ensiluokkainen halu kantaa vastuu niistä ja korjata ne parhaan laadun takaamiseksi. Yhteistyömme Vakon kanssa jatkuu tulevaisuudessakin kiskopuolen projekteissa ja mahdollisuuksien mukaan myös muista Lumikon tuotekategorian tuotteissa. Luottamus luo pohjaa tulevaisuuden yhteistyölle.